sä tarjoat mulle ruokaviihdettä. Ruokaviihde, mä käyn koiraa ajamassa tänne. Suihkun jälkeen mä karkasin tutkimaan hengen. Toimiks tää? Koeta. Kopko? Kuka siellä? Poliisi? Häh? pakkaaja pues, niin mä vien sut jonnekin. Nää sun pakkaaja pue ja minnään on aina niin epäilyttäviä. Mun on tosi hyviä, sä tulet aina tykkäämään niistä lopulta. Let's see. Me voidaan viettää laatuaikaa yhdessä, eikö se ole ihan hauskaa? Toki, eli joo, no kai mä sitten pakkaan. Mua alkaa nyt henkisesti huolestuttaa, minne sä oot viemässä mua. Mikä tänään on? Kutsu hissiä. Ai, vielä kutsu, sori. Kutsu hissiä. Mä kutsun hissi. Niin onks tää seurustellaan kuvaajan kanssa risuaita kolme vai? Tää näyttää joltain, en mä tiedä, joltain... Viiden tähden hotellilta. Niin. Joo, toki. Niin, tännekö me mennään? Kyllä. Not bad, not bad. Tykkää. No joo. Mitäs täällä tämän? Tervetuloa sun hotellihuoneeseen. Tää on suoraan vessa sulle kans. Epäilin vähän aikaa siinä ulkona. Sisällä mä olin silleen, nyt? Niin mitä? No niin, testi. Toimiiko tämä? Oho. Hyvin toimii. Ai, tää ei ollut koriste, tää on oikea. Ei haasteena. Eli toisin sanoen sinä et käy vessassa tänään. Mitä meinaa? Sä aina haiset. Kun sä käy... Mä varaan tämän. Yläpuolen. Mhm, sä satoit täällä varjossa ja haisutella. Haasteena on. Sun pitää pärjätä täällä 24 tuntia, mutta samalla tämän videoidea on nähdä outoja hotelleita. Kyllä vai. Tämä on hotelli. Tämä on Suomen oman kotimaan hotelli. Vaikka sanoit tässä karushuoneessa, toi on niin söpe. No se on ainoa hieno asia. Hey, you look fine. Twisti tähän haasteeseen on se, että jos sä löydät avaimet pakoon, niin sä voit lopettaa tämän 24H-haasteen aikaisemmin. Really? Eli tää on niin kuin etsiä voita ja poistu. Kyllä. Alright. Täällä 5 minuuttia mua ei masentu. Mä löysin henkarin. Mä etin henkaria ja mä löysin henkarin, eli... Mun aamupalani. Se on ainoa ruoka oikeat ulkomaailmasta. Ton jälkeen kaikki ruoat, mitä saat syödä, se pitää syödä täältä tilattuna. Okei. No, eikö mua haittaa. Tää on pehmeä tää sänky. No, se siitä, että on pehmeä tää sänky. Onks tää huone pehmeä? No, tää huone on tosi kolkko ja karu, mutta siis mä en pääse yli tosta kristallikruunusta. Se on liian upea. Kun me just saavuttiin, meillä on aika pitkä reissu tänne. Niin sä tarjoat mulle ruokaviihdettä. Ruokaviihde, mä käyn koiraa ajamassa tän kaverin. Pöntöllä ollaan. Moi, Vena! Tää on jotenkin irroittu silleen, miksi sä pakotat mua kattomaan sua? Sun ei tarvi kattoo. No mä katoin jo. Hyvä haistaa. Miks sä naurat mun pissaamiselle? Aika hyvä vankila. Tää vessapaperi on parempa kuin kotona. Tää on paljon pehmeempää. Tää on kai emboa. Herranen aika. Vetää joka välis. Koska jos toi menee jumiin ja me pyydetään apua, mä en akvardisti istu tää sellissä samalla kun se korjaa meidän vessaa. Okei. Okay. Missä meet? Mä en tekee mut pöö. Kukaan ei oo pelastamassa sua. Ei. Sä oot munkaan jumissa täällä. Ei sä oot niin jumis munkaan, mä käyn nyt vuorostani vessassa. Kuvaas mä se? Et. Poistuks mä täältä? No mä en kato. Nyt vaan selin. Okei, okay, mä menen tänne kulmaan. Piilo. Mä oon laittaa verho kiinni ja tuon nurkas on kai kamera. Mäkin en laittanut verho kiinni. Mä unohdin kokonaan. Mitä tää oikein tee? Hirveen melu. Tää on oikein
oikein mitään niin kuin aktiviteettia ja mun aivot eivät kestä aktiviteettittömyyttä. Onko sun sänky yhtä pehmeä kuin mun sänky? Anteeks? Onko sun sänky yhtä pehmeä kuin mun sänky? Pakko myöntää, että sänky on tosi pehmeä. Aivan vai? Oo. Tähän on paljon kovempi kuin mun sänky. Kovempi? Tässä syö pään. Miten tää on muka kovempi? Tää on tällainen, lyö pääni, En mä tiedä, että on kovempi. Me koittaa, mun sänky on paljon pehmeä. Oh. Paljon pehmeämpi. No tää kyllä on, niin. Koska se on jo pohjaa käytännössä. Eikä tarvitse lyödä päätä. Totta kyllä. Sitä on hyvä näkymä. Jos tulee jano, niin me voidaan linksutella toisille. Niin mitä me juodaan? Ei tää ole mitään juotavaa. Hanavettä. Hanavettä. Ei mulle jäänyt. No pistä mulle kupillinen. Tule kupillinen tulemaan. En mä tietenkään tiedä, onks nää... No on nää varmaan puhtaan. Kai. En mä tiedä, miksi tää pitää tehdä näin vaikeesti, mutta... Miksi on nää täynnä? Hyvä. Kiitos. Sulla on jano. Mulla on aika vähän... Mitä sä sieltä pääsit? Herran aika. Ei maista. Miksei sulla oo? Cool. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta jotenkin tää saa mun semmosen olon, että kaikki on tosi likasta. Onko nälkä? No alkaa pikkuhiljaa. Mä oon syönyt tänään vaan sen leivän mun aamupalaksi, joka oli aika myöhäinen aamupala. Joten on nälkä. Katsotaanko mitä vankilahotelli tuo tullessaan. Joo. Okei, hake. Sä et pääse. Bye bye. Sä et pääse ulos. Kestätkö tää? Kestätkö tää? Ruoka-aikaa. Tää on varmaan mun. Joo. Tää on tosiaan vankilahotellin omasta ravintolasta. Fish and chips. Burgeri. Mun. Ja mun jälkkäri. Sun jälkkäri. Niin, testissä vankilaruokaa. Mä oon muuten huomannut, että joka hotelli, missä mä oon, jos siellä on fish and chipsiä, mä oon ottanut sitä. Mut nyt sä osasit ennakoida, ennustaa ja ottaa mulle fish and chipsiä. Koska mä tiedän, mistä sä tykkäät. Rapsakka? Tää on sitä parhaa fish and chips tähän asti. No 5/5. Hanskalainen? Ja sitten tippi. Sä? Tää on sairaan hyvää. No, katsotaan millä tuulella mun maha on tänään tän suklaan. Oi niin joo. Jälkkärin aika. Me päätettiin, että Beata vaan maistaa vähän. Koska me ei oikeesti haluta mitään ripulin hajuuta loppupäiväksi. Me pitää vielä olla täällä. Kiitos yli mun päälle sun takia. Sä tottaa, että se on hyvää, kun se varpaat heiluu. Se on niin hyvää. Harmi, kun mä vois syödä tää kokonaan. Mä söisin tää kokonaan. Tää on niin hyvää. No niin, ruuat syöty, paita vaihettu. Mitä se? Täällä on aika kuuma täällä huoneessa, mutta nyt mä ajattelin, kun tässä on tällainen hyvin hieno radio. Niin mä ajattelin, että mä voisin vähän leikkiä radiolla. Hei. Copyright, copyright. Avaa häntä. Tuliko tästä kummituksien metsästysvideo? Mä ajattelin käydä vessassa, mutta tällä kertaa mä en tiedä onko se kamera, mutta mä en tee enää sitä virhettä, joten nyt. Ja sinä sinne sängyn alle, okay. Mars. Heppa. Sen saa auki. Ootsä seonnut jo? Lapsellista haluaa kiivetä. Täällä on aika paljon pölyä. Ajaa! Looking good. Ja sitten mä huomasin myös, että täällä on joku nappi. Mikä täällä on? Se on se pistorasia. Tässä on nappi. Mitä tässä tapahtuu? No? Ah, tunnelmavalo. Hona hideo. Vaan pausiks. Aha! Eli toisin sanoen, me voidaan kumpi vain päättää, koska valomerkki. Kattokaa, mulla on oma valo tuolla. Mihin mä voin lyödä aamulla sitten naamani, kun mä herään liian siis. Mä lyön oikeesti vetoa, että kun sä nouset ekan kerran aamulla, jos mä nousen näin... Osuu sun päin. Joo. Joten kun sä oot mua pidempi... Niin mä oon kusessa. Ripperiino vaan, kun mulla on täällä... Mitäs matas? Onks sun silmä, ovisilmä siellä?
Joo. Aika luksus vankila, jos multa kysytään. Mitä näkyy? Mä vaan kiinnostaa, mitä noi on noi, mitä mä näen, koska mä en ymmärrä, mikä se on. Se näyttää uuritilältä. Onko siellä vapaus? Näet sä vapauden siellä? On vapaus. Oh my god, meidän pitää löytää tie ulos. Meidän pitää löytää tie ulos, eikö niin? Pakko paeta vankilasta. Pakko paeta vankilasta. Ei enää nyt mitään tuommoista. Hei. Aikamoinen meteli nukkua. Mä en tiedä, ottaako kamera sitä, mutta ne meni ohi jo. Mikälainen laittaa kädet taas, kun sitä alkaa lähteä ohi. Ne on tossa oven toisella puolella. Kun mä katsoin äsken, siellä ei oo ketään. No siis tossa käytävien päässä. Ei näy ketään. Se näkyy tosi laajasti. Mä en näe ketään. Mä ajattelin nyt mielenkiinnosta, koska tää on kuitenkin vankilaselli, mistä on tehty tää huone. Niin mä ajattelin muuten vaan katsoa, että... Löytyisikö pakoavainta? Löytyykö tätä jotain salaisuuksia? Mä läiskän. Läiskän mitä? Mä tossa on läiskiä. Eli itse asiassa näytä. Hyi, siinä on itseasiassa iso läiskä. Uusi yritys 10 ja ei siellä ole mitään. Ei oo pakoavainta siellä vai? Ei. Joo, ei. Terve, ettei katso tuonne. No, siellä näyttää ruumaan, että tää, mikä tää on. Oh, snap! Mä en tiedä. Mulla on veikkaus, mikä se on. se on pistorasia. Se on pistorasia, joka on nämä valot. Kyllä vain. Ja sitten täällä on tota... Kajari, joka jos tulee jotain tärkeää, niin mekin kuullaan se tärkeys. Tulipalo, no, kolmoskerroksessa. On myös tällainen söpö tällainen, että kun tämä paperi on tässä, niin tässä on oma pikkulukko. Mä mietin vaan sitä, että sä voi vaihtaa tätä itse. Tuossa on toi varapaperi, mut miten täällä sitten ei ole lukkoa, vaan täällä on nippuside. Mä tajusin äsken, mikä tän idea on. Kun täällä ei ole naulakkoa pyyhkeelle, niin se naulakko on tässä näin. Sit sä pysit kädet, sit sä oot silleen... Kamala altu tää, me ymmärrettiin tää vasta nyt. Kuule kuomaseni liian kauan. Se on vankila vessa. Okei. Ripsee. Kello on joku 11.2. Anna mun etsistä sinne. Kumpikaan ei vielä käynyt paskalla, vai? Olisi käynyt paskalla? No sä haistaisit kyllä. No totta kyllä mä haistaisin, kun tää nyt ihan hirveen iso ole. Mutta kello on tosiaan 11, melkein 12 yöllä. Olisiko suihku mitään? Haluatko suihkuun? Mä luulen, että me voidaan käydä suihkus. No kyllä sitä voisi mennä ainakin tutkiin, millainen se tila on. Täällä ei ole mitään semmoista, että näin mä vedän vipua ja... Eli toisaalueen se pitää etsiä. Niin kuin se on normaalistikin vankiloissa, täällä on yhteinen suihkutila. Eli mun pitää mennä tonne ja kävellä ja etsiä se ja toivoa, että se olisi kuitenkin silleen, että siellä ei tarvitse niin kuin nähdä muita. Niin kuin, really, mä en halua nähdä muita, kun mä menen suihkuun, mutta ei ole uimahalli. Mitä sä pääsit ulos? Sä oot vankilassa sun mukaan. Kaikki suihkussaan käydä. Aivan niin joo, pitää ottaa vartija, että tulee hakea sut suihkuun, eikö niin? No niin. Niin. Ei tarvitse itse, mutta niin. No niin, suihkun luokse. Missä meidän suihku? Tossa. Ja tää on tosiaan aito entinen vankila. Tää hotelli. Ja tässä meidän suihku on. Ja siinä on ovisilmä. Sielläkin on ovisilmä. Nyt on upea suihku, eikö se ole? Aika tyylikäs suihku vankilaksi. Aika tyylikäs suihku vankilakseen. Mulla on rankkaa. Muistathan lukita oven. Aivan. Tästä varmaan. Noni. Entä toi? Ai, hetkonen. Nyt se on tupla tripla lukossa, mut hei hetkonen, mitä sä täällä teet? Tää suihkutila on hienompi kuin meidän hotellihuone. Totta. Suihkun jälkeen mä karkasin tutkimaan. Täällä on semmoinen 4 kerrosta tutkittavana. Vartijat kuuluu.
Ennen vanhaa. Siinä on ennen vanhaa varmaan se. Kato miten lyhyt. Mä tunnen olevani pitkäksi. Otan tuosta äkkiä sisään. Mitä se on? Ei sitä näy sisään. Itse olisi ihan pelottavaa. Siinä on oikeasti lasi. Siinä on lasi, mutta sitä ei näe. Ei olisi ikään pelottavaa. Mä en haluaiskaan nähdä sinne. Tonne on ne. Toiset rappuset alas. Kauhea melu. Mä en tiedä, onko tuo ihmisiä epälaajelta. Tää vartioita. Niin. Se oli vartioita. Tää on hieno pia. Tai ainakin päivällä toi oli hieno, mutta itse on vaan musta klöntti. Tää on ollut vankila. Niin niillä on ollut kirkko. Ja se kirkko on tässä vieläkin. Ja se on vieläkin kirkkoa. Elokaa miten siistiä. Hotelli, jossa on kirkko. Mitä hotelli? Tää on vankila. No, leikki loppui lyhyen. Vartijat löysi meidät. Oi, täällä me ollaan taas neljän kiviseinän sisällä. 24H sellissä. Joo, mä menen pöntölle. Mä en ymmärrä, miten pakko mielessä sulla on joka kerta, kun mä käyn vessassa. Ottaa se kamera käteen ja tulla kuvaamaan mun jätöksiä. Aika nästi. Oliko se yöpistä? No, kello on... Mikä se kello on? Yksi aamuyöllä, joten mikä muukaan se olisi. No, sammuta valo, nyt me nähdään ulos, miltä siellä näyttää. Mm-hmm. No, siellä on aika pimeää, vai? Siellä on aika kuulin näköistä, siellä on niinku jouluvalot jo. Tätä on muista vielä aamulla, missä mä oon, että mä säikähdän. Eli eiköhän se olisi näin yksi aamuyöllä, että nähdään aamulla good night. Öitä. Niinku pimeä. No ihan pilkko pimeä. Kato tätä. Nyt me nähdään edes sitä. Huomenta. Nukuitko hyvin? Kerro vähän sun kokemuksesta yöllä. Mitä sä meinaa? Koko huone kaikui ja tärisi sun kuorsauksesta. Tämpi huutokuorsaa. Ja mikä ei se edes siinä. Vähän väliä sen ohella kuuluu. Kelkaa mitä ärsyttävää. Niin siis jostain toisesta huoneesta. Ei vaan sinä. Minä? Sinä. Mitä mä teen? Ei mulla ole ritilää muuta kuin tässä varpaa. Niin varmaan. No niin. Mutta ei mä satu varpaisiin tai mitään. No hyvä. Mä äsken mietin ääneen, että mikä se raivostuttava ääni oli. Mhm. Mut ei. Tämä se oli. Mitäs mä teen ton äänen? Ilmeisesti sulla oli unissas hemskutimoinen varvas kiertue menossa, varvaspieno kiertue. Mä muistin äsken, että ainut paikka varmaan mihin mä en oo kattanut, vaikka mä leikin eilen apinaa, on tuolta. Tuolta? No siellä oikeesti on jotain. Kirjaimellisesti avaimet pakoon! Avaimet pakoon! Toimiks tää? Koeta! Toisin sanoen voin sanoa, että kokemus oli hyvin elämyksellinen. Ole ei hyvä. Kiitos enää toista. Ole hyvä. Ei toista enää. Jos haluat joskus viedä mut jonnekin, niin please. Tee jotain tolle sun kuorsaamiselle, se... Mä en tiedä, että se on noin paha. Se on. No mikäs arvosana? Ehkä mä antaisin 5/5, koska se oli oikeesti tuntu siltä, että mä olisin ollut sellissä. Ja sä onnistuit! Uh-huh. Haasteessasi! Mä en nyt huomattu.
Tuntuu.